Tervetuloa Pilaissa itsemiehen aktiivisen elämän lomailua. Kerettiin viettää tuommoinen 4 päivää tuossa. Eipä jaksanut lomailla. Uintireissulla näin puutavaraa kaupungin mailla, kysyin luvan, saako lähteä hakemaan. Niin siitäpä motivoituneena hahmottelin. Tuossa on se kivikori, mitä valmisteltiin, ja tuolla ne kuuset. Niin jotain tämän tyyppistä pitäisi tähän rakentaa, mutta kun ei ole arkkitehtitaitoja edelleenkin, niin se pitää hahmotella sitten, kun puutavara on pihassa. Samalla hoidetaan tuon singelit, koska käydään kärrilainan tuolta. Mutta kiitoksia. Sinne oli taas katsojia, tilaajia tullut muutama lisää. Että tästä se kuule meidän yhteiskunta pikkuhiljaa kasvaa ja kohti 100 000 palataan. No niin, täällä on singelit käyty ja vuokraamosta käyty taas halvat aputyömme. Tää on niin kiva. Aha, no se on mukavaa. Niin. Eli nyt täytetään tuota. No joo. Suursakki oli ja ehkä 3 ämpärillistä jäi ylimääräistä, että ylitäyttö laitettiin, että siinä on nyt saadaan vaikka tuonne katouksen taakse, jos jaksettais vaihtaa sinnekin, no tapuhuikna sinne. Laittaa loput. Mutta jos ei, niin sitten ovat tälle ylitäydessä. Ei mitään, nyt siivottaan kärriä ja lähdetään hakemaan ne puut sieltä. Päästään jatkamaan sitä hommaa. No joo, tultiin nyt tähän kasalle, niin tuonne kyyttiin saattiin muutama kaveri. Onneksi kaupunkilaiset on valittanut, että se on lahonnut tää puu, mutta mitä me ollaan sahattu, niin ihan täyttä tavaraa. Mutta koska oli lahonnut, niin se on päätetty purkkaan. Niin otetaan myötä hyötykäyttöön. No joo, muutaman päivän alle taapelissa kuivumassa. No. Pitkospuut tuolla ja nyt pitäisi järkkeellä jotenkin, että miltä kohdalta tämän lähtisi sitä tekemään. Eli kyllä tämä ajatus on nyt vaihtunut siihen, että ei siihen mitään porrassysteemit on, vaan ihan tukimuuri noista, että kaikki järeen mukaan mitä se riittää, mutta ihan ei vielä idea ole hallussa, että minkä näköinen, mutta pitää ruveta nurmikon poistoon ja siitä se rupeaa pikkuhiljaa muotoutumaan. Katsotaan miltä näyttää 2 tunnin päästä. No niin, 2 tuntia tasan huhkittu. Siirtonurmi taas aseteltu uuteen paikkaan tuosta. Ja vähän tuossa kaivassa mietin, että jospa tekisikin tommosen ihan pöytätasoon siitä, että halkaisis nää pystyt tästä ja tekisi sitten kannen leveästi tuon. Miltähän semmonen näyttäisi. Ei muuta järkevämpää tuohon keksinyt. Lähdetään sillä idealla ja katsotte joutuuko perumaan. No niin. Tuommoinen sitä nyt olisi tulossa. Runko niin valaamina, mutta suodatin kangasta ihan vanhasta villakangasmatosta, mikä on maalaisalustana, niin saadaan hyötykäyttöön sekin. Sitten vielä kansilevy päälle tuo. Katsotaan riittääkö puut. Hiukan tuli tuo sade tekemään vauhtia tähän homman loppuun, mutta ei jäisi piistelyt eli siivoukset tekemättä, mutta tuommoisen siitä sai aikaisessa, kun aamulla en kyllä tiennyt minkä näköinen sitä on tulossa, mutta tämmönen siitä nyt tuli, että nyt ei rikkaruohot ainakaan tuosta ja tarvitse sitä nurmikkoa tuossa leikata ja nää pitää vielä nämä reunat kyllä sitten hifistellä. Tavara mitä oli, niin sitä jää ihan nuo. Laavathan tähän ei kuulu tähän projektiin, vaan oli taapelissa vaan mukana, mutta tämmönen oli tämä projekti, että katsotaan mitä ensi kerralla. Jatketaan.